Esiopetusikäiselle lapselle media on ensisijassa viihdettä ja elämyksiä. Samalla sen kautta rakennetaan myös ymmärrystä maailmasta. Eskarit on jo tottuneita monenlaisten medioiden käyttäjiä ja osaa nimetä omia suosikkeja mediasta. Videot, musiikki, pelit, ohjelmat ja elokuvat on osa arkea. Niiden tutkimiseen ja ymmärtämiseen sekä omiin kokeiluihin median tuottamisen parissa tarvitaan ohjausta. Median tutkiminen ja oma tuottaminen mahdollistetaan osana oppimisen kokonaisuuksia ja arjen toimintoja. Esiopetuksessa lapsilla on aktiivinen rooli median käyttäjinä ja tuottajina. Median tarkastelu ja oma tekeminen tapahtuu lasten omista kiinnostuksen kohteista käsin. Medialukutaito kehittyy yhdessä tutkimisen, oivaltamisen ja leikinomaisten kokeilujen kautta aikuisen tukemana. Medialukutaito eli taito tulkita ja tuottaa mediaa ja toimia median parissa kytkeytyy esiopetuksessa erityisesti monilukutaitoon, mutta se läpäisee myös muuta laaja-alaista osaamista, jota edistetään kaikilla oppimisen alueilla. Jotta eri-ikäisillä lapsilla ja nuorilla olisi tasa-arvoiset mahdollisuudet oppia, olemme laatineet osaamisen kuvaukset varhaiskasvatuksen, esiopetuksen ja perusopetuksen tueksi. Esiopetuksessa kuvaukset mallintavat hyvää pedagogista toimintaa, jolla edistetään lasten medialukutaitoa esiopetuksen opetussuunnitelman mukaisesti. Kuvaukset selkiyttävät ja helpottavat kasvatus- ja opetustyön suunnittelua ja toteuttamista sekä tukevat paikallisten suunnitelmien kehittämistä ja päivittämistä. Kuvaukset on jaoteltu kolmen pääalueen alle. Median tulkinnan ja arvioinnin taidot viittaavat taitoihin ymmärtää ja arvioida erilaisia mediasisältöjä ja median monenlaisia vaikutuksia. Käyttää mediaa tiedon rakentamiseen sekä hahmottaa omaa roolia median käyttäjänä. Median tuottamisen taidot tarkoittavat taitoja käyttää mediaa luovaan ilmaisuun, vaikuttamiseen sekä tiedon välittämiseen. Huomio on myös oman roolin hahmottamisessa median tuottajana. Toiminta mediaympäristöissä käsittää taidot toimia median parissa turvallisesti, vastuullisesti ja hyvinvointia ja hyvää vuorovaikutusta edistävällä tavalla. Esiopetuksessa median tulkinnan ja arvioinnin taitoja tuetaan tutustumalla monipuolisesti mediasisältöihin, eläytymällä niihin ja kertomalla tarinoista, tapahtumista ja hahmoista omia tulkintoja erilaisin ilmaisun keinoin. Kriittisen lukutaidon ensiaskelia otetaan, kun opetellaan kysymään mediassa nähdystä ja kuulusta, ja tarkastellaan oman tekemisen kautta, esimerkiksi vihreän kankaan tekniikkaa käyttäen, mikä on totta ja mikä satua. Samalla ymmärretään, että mediasisällöt ovat ihmisten tekemiä. Mediaa opetellaan hyödyntämään tiedon rakentamiseen. Etsitään yhdessä tietoa vaikkapa eri kulttuureista ja havainnoidaan ympäristöä esimerkiksi kuvaamalla. Median vaikutuksia tutkitaan yhdessä tarkastelmalla mediaa lasten elämässä, kuten leikeissä ja leluissa. Lasten kanssa tutustutaan myös mediaan, joka pyrkii vaikuttamaan, kuten mainoksiin, ja jutellaan niiden tarkoituksesta osana kuluttajakasvatusta. Lapsen suhdetta mediaan tuetaan rohkaisemalla kertomaan omista mediasuosikeista. Mediakokemuksista ollaan kiinnostuneita ja niitä pidetään arvokkaina. Samalla lapset huomaavat, että perheissä on erilaisia tapoja käyttää mediaa ja lapsilla on erilaisia mediamakuja. Median tuottaminen on leikillistä ja kokeilevaa yhdessä tekemistä ja se kytkeytyy luontevasti monipuoliseen ilmaisuun. Tehdään esimerkiksi kuva-animaatioita, musiikkia ja kertomuksia ja taltioidaan ne tai laaditaan multimediakirja. Tuttuja median tarinoita jäljitellään leikeissä. Leikillisesti media harjoitellaan käyttämään myös tiedon välittämiseen. Tehdään esimerkiksi uutiset esiopetuksen toiminnasta. Mediaa käytetään tukemaan lasten osallistumista yhteiseen toiminnan suunnitteluun ja toteuttamiseen sekä päätöksentekoon yhteisistä asioista, vaikkapa äänestämällä. Median parissa opetellaan vastuullista ja turvallista toimintaa. Lasten kanssa jutellaan elokuvien ja pelien ikärajoista ja niiden merkityksestä. Medialaitteista huolehditaan ja kerrataan yhteisiä median käytön sääntöjä esimerkiksi kuvaamisesta. Hyvinvointiin ja tasapainoiseen media-arkeen kiinnitetään huomiota ja lasten kanssa jutellaan median käytön tilanteista ja median parissa syntyvistä kokemuksista. Media harjoitellaan käyttämään myös viestimiseen, kokeilemalla esimerkiksi videopuhelua. Esiopetuksessa medialukutaidon edistäminen tapahtuu luontevimmin osana muuta pedagogista toimintaa ja opeteltavia asioita.
on kuitenkin tärkeää edistää medialukutaitoa myös tietoisesti. Mediaan liittyvät taidot ovat itsessään arvokkaita ja sitä sanoitetaan myös lapsille. Lasten omat kiinnostuksen kohteet, luontainen uteliaisuus ja aloitteet ovat hyvä lähtökohta median tutkimiselle ja omalle tekemiselle. Opettajan ei tarvitse osata kaikkea, vaan asioita voidaan oppia yhdessä. Tällainen utelias ja kokeileva asennoituminen median on tärkeää välittää lapsillekin. Seuraavaksi asiantuntijamme kertoo omista kokemuksistaan medialukutaidon opetuksesta esiopetuksessa. No, esiopetusikäisten lasten kanssa medialukutaitoja voi harjoitella esimerkiksi sillä tavalla, että voi kuvata uutisia tai mainoksia lasten kanssa. Koronakevään takia tulevat eskarit ei päässyt tutustumaan meille tänne eskaritiloihin, niin me kuvattiin sitten sen vuoden eskareiden kanssa eskariuutiset. Meillä oli tämmöinen mahtava eskari-tv, johon me valittiin sitten uutisankkurit. Ja lapset haastatteli toinen toisiaan ja osa teki mainoksia, valokuvasi ja piirsi ja kirjoitti uutisia. Ja osa sitten toimi uutisankkureina tässä meidän videolla. Ja me kuvattiin tämä Clips-sovelluksella. Sitten toinen hauska juttu, mitä me tehtiin siinä eskarivuonna, me käsiteltiin lasten oikeuksia sillä tavalla, että me osallistettiin perheet tähän projektiin mukaan. Jokainen lapsi kotona pohti yhtä lasten oikeutta ja sitten he valokuvasi, miten se näkyy heillä kotona arjessa. Ja ne koottiin yhteen tämmöiseen kirjaan, joka me tehtiin papurikirjatyökalulla Papunetin kautta. Kiitos asiantuntijoille. Mediakasvatustyöstä on hyvä tulla tietoiseksi ja tunnistaa, millaiset toimet omassa opetustyössä edistää esiopetusikäisten lasten medialukutaitoa. Omalle mediakasvatustyölle tulisi asettaa myös tietoisia tavoitteita. Tässä vielä pohdittavaa sulle. Pohdi, mitä sä pidät esiopetuksessa tehtävässä mediakasvatuksessa tärkeänä? Millaisia medialukutaidon eväitä haluaisit antaa eskari-ikäisen reppuun? Muotoile itsellesi tavoite medialukutaidon tukemisessa esiopetuksessa. Miten voisit yhdistää mediakasvatusta eri oppimiskokonaisuuksiin? Tutustu osoitteessa uudetlukutaidot.fi tarkemmin aiheeseen ja lisämateriaaleihin. Tämän videosarjan muista videoista saat käytännön vinkkejä ja näkökulmia medialukutaidon opetukseen eri-ikäisten lasten kanssa.